tosi tiukka oikee 1. Ja tiukka vasen 1-10. Lyhyt oikee 1 tiukka ja nyppy vasen laita heti tiukka oikee 1. Aukee 1 pitkä. Ja lyhyt vasen 1 tiukka ja tosi tiukka oikee 1. Ja vasen 1 kirraa tosi tiukka. Ja oikee 1. 30. Tiukka. Tosi tosi tiukka oikee 1. 30, tiukka vasen 1 pitkä. Ja vasen 2, heti takavino oikee 1. Ja takavino vasen 1. 20, vasen 2 röykky, heti tosi tiukka oikee 1. Ja takavino oikee 1. Ja vasen 1, pirun pitkä. Ja lyhyt oikee 2. Ja vasen 2. Ja vasen 4, oikee 6. Mitä vittu se on? Onks se onnus? Mitä vittu se siellä tökkäs siellä reunassa? On ihan kuin... Mä otan virrat pois. Joo. Vittu.